Hei, olen Jaana Hautala Oivaltamaan Oystä ja toimin NLP-kouluttajana sekä yritysvalmentajana. Tällä hetkellä olen myös Suomen NLP-yhdistyksen puheenjohtajana. Minulta kysytään usein, mitä se NLP on, miten se toimii ja miksi siitä olisi hyödyllistä opiskella. Itse aloin perehtyä tarkemmin NLP:hen vuonna 2008. Silloin se oli minulle mahdollisuus löytää oma hyvinvointi. Tällä hetkellä NLP:stä on tullut minulle elämäntapa, asenne sekä onnistumisen opas. NLP on malli siitä, miten aivomme toimivat, miten opimme, ajattelemme, kommunikoimme, teemme päätöksiä, motivoidumme. NLP tarjoaa myös työkaluja muutosten aikaansaamiseksi, niin omassa henkilökohtaisessa elämässä kuin työssäkin. NLP:n avulla voi tutkia ja tehostaa omaa kommunikointia sekä tutkia ja muuttaa omaa sisäistä toimintaa, reaktioita, tunteita, taitoja, ajattelua. NLP onkin erittäin käytännöllistä ja toimivaa. Siksi sitä hyödynnetään paljon työyhteisössä, esimiestyöskentelyssä, vuorovaikutuksessa, tiimien rakentamisessa, motivoinnissa tai vaikka myyntityössä. En tiedä paikkaa, missä NLP:stä olisi hyötyä. NLP:ssä käytetään sanoja kartta ja maasto. Meillä kaikilla on samanlainen maasto ympärillämme, mutta se kartta meidän mielessä on hyvinkin erilainen. Kun oivaltaa, millaista karttaa itse käyttää, niin voi lähteä sitä muuttamaan. Ja kun oivaltaa, että meillä kaikilla on erilaiset kartat, on helpompaa menestyä vuorovaikutuksessa tai vaikkapa johtamisessa. NLP:ssä ajatellaan, että keho ja mieli on kokonaisuus. Me olemme systeemi. Meissä on jo kaikki. Koulutan sertifikoitua NLP-praktisioneilta tai master-koulutuksia. Tervetuloa NLP-koulutuksiini. Huikean matkaan, jossa oivalletaan, voimaannutaan ja innostutaan. Jaana Hautala, Oivaltamaan Oystä.